luulin, että sulla oli jotain kuvaamista täällä. Me ollaan nyt pari kilsaa varmaan ehkä sieltä meidän paikat on tultu nyt siellä skootterilla. Se on aika tämmönen makea paikka. Me ollaan rannalla. Varmaan merenkuohu kuuluu takana. Mitenkä korkealla toi on toi? Yli 20 metriä, 30. Tästä menee oikein tällainen joku reitti. Eikö tätä... Hui! Haluatko Timppa kiivetä ton? Hei, kato tonne ylös. Wow. Toikin jossain pariskymmenessä metrissä. Hei, ja tuollakin on. Aattele, kun toi prakais tosta toi. Jos tulis vaikka maanjärjestys. Ai niin, ei se voi prakata, joo, ei voikaan, kun se on tuettu tuolla. Tossa on toi Jutska. No, ehkä me mennään tänne vähän turvallisempaan suuntaan. Hui. Tonne. Tässä on varmaan joku, koska tässä on polteltu ihan selvästi näitä, nämä on niitä haitsutikkuja, suitsukejutskia. Tähän saa varmaan pistää jotakin. Tonne menee kans joku, mut mä en halua mennä sinne. Älä Timppa mene.